kävelin 20 metriä ulkona ja vähän kastuu. Kevyyttä sadetta on. Tää paita oli harmaa, joku varmaan tuolta näkyy. 6-5 säät. Ei ainakaan kuumaa ole enää. Toivottavasti siellä on vähän parempi sää, missä juuri siellä tai videolta katsot, niin... Oho. Tuli vähän jopa kylmä. Sen verran kova tuuli oli äsken vastaan vielä. Tai niinku ihan oikeesti kastui niinku... Aivan läpimäräksi. Aivan läpimäräksi. Mutta joo, uutta Call of the Wildia tulossa ihan tässä lähiaikoina. Just nauhoitin valmiiksi vielä editoinnit päälle, niin eiköhän päästä sitten sitäkin puskee ulos. Aiheena olisi virantila sutta. Joten näihin märkiin susitunnelmiin täältä. Tähän toivottavasti ei tule keuhkokuumetta, sen verran hytisyttää kyllä. Melko märäksi meni tää touhu. Mutta minä editoin videon tuossa valmiiksi ja pistää se sitten ulos, ei muuta kuin oikein hyvää. Mikä päivä tänään on? Onko tänään tiistai? Eikö maanantai? Maanantai päivä vaan kaikille. Hyvää viikon alkua. Moi moi!